Makuääliä. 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 Päässä alkaa tuntua kummalliselta. Turku on Suomen perässä reikä. Alkaa jo tuntua aika mukavalta. Alkaa jo tuntua aika mukavalta. Täytyy ottaa vähän mukavammalta. Täytyy ottaa vähän lisää, niin sitten tuntuu vielä mukavammalta. Ole minä vaan sellainen hölli. Suuresta röllistä ei ole mihinkään, jos minuun verrataan. Voimaa on enemmän kuin suurella ruusulla. Ei se mitään. Olen röllimetsän nopein rölli. Olen röllimetsän vahvin rölli! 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 Oletko sinä kunnossa? En. Kuuluu. Tässä näetkin sellaisen röllin. Mikä ihme sinua oikein vaivaa? Istupas maahiskeijo tuohon vierään, niin. Minä annan sinullekin vähän juoma. Juoma. Taikajuoma. Kyllä Ralli, minusta tuntuu, ettei sinun pitäisi juoda tuota juomaa. Voit tulla vaikka kipeäksi. Vaikka kipeäksi. Minä menen metsään poimimaan mustikoita ja teen sinulle vaikka mustikkakeittoon. Mustikkakeittoa. Miten rahvaan omaista. Tästä taikajuomasta minä saan voimaa ja rohkeutta ja tulen hyvin iloiseksi. Joko se vaikuttaa? Oletko sinä nyt iloisempi? Tietysti se vaikuttaa. Olen paljon iloisempi. Et sinä kyllä näytä yhtään iloisemmalta. Minä olen röllimetsän iloisin rölli. Näin minua naurattaa. Äläkä sinä tule minua neuvomaan senkin. Kuuntele sitten minua, kun Kuule tuommoisia maahisen sokoisia keijuja minä syön keskimäärin 3 kappaletta päivässä ja juon korastaa päälle. Mene täältä.
olen tehnyt? Kamala sotku. Mahiskeiju. Miksi minä olin niin ilkeä Mahiskeijulle? Jos uskaltaisi käydä pyytämässä. Makuääliä. Mitä minä olen tehnyt?